ei tarvi lentää itse, mutta... Ja mä luulen, että tämän jälkeen me jaksotan taas aika kova levy täyttymään ja me ei halua tää ja tehtävän keskellä. Musta on kivempi lopettaa nää sessiot tai tauottaa, kun tehtävä on saatu läpi, eikä sille, että peliä mähtää tai jäädä jumiin tehtävä. Se ei näytä kovin hyvältä. On tästä eteenpäin, että sen näyttää, että mulla on joku jumitusongelma tänkään. Yeah, okay, well, I ain't at the observatory yet. Start heading that way. By the way, I know why you took me there, to that guy's house. Understood. Understood what? That he's a terrifying psycho and that you might have that in common? What is it? Oh. We gotta work for him. We don't gotta work for anyone, but I read you, man, loud and clear. What are you talking about? All that Aztec stuff. Those weird little artifacts. What? The little fertility statues, whatever. The guy has trouble getting it up. We'll clear 2-3 million on those, easy. Perverts will pay anything for hope. We weren't casing the joint. We didn't agree to a fee for the... Oops, okay. The guy lives well. Okay. That don't mean we're robbing him. But it does mean he's got money to pay people who help him. When the time comes, he'll do the right thing. If he don't, please. Let me handle it. You don't get a wife like that. Eks mä olen kovaa täällä aika. And an asshole, right? The fuck? Okei, ehkä mä ajan liian kovaa sitten tai jotain. Noin, hyvä. En tiedä miksi tää on lagaamassa niin paljon. Kenttä keskittynyt johonkin 40 frame, joka on sekin aika hyvin. Mulla on grafiikatkin aika matalilla tällä hetkellä, silti tää on aika upean näköinen. En taida tätä peliä 60 framea saada, kautta sulla voi vielä... Grafiikkakortti, tääkin on aika hyvä kyllä. Mä en tyytyväinen tähän. No, tänne. Niin ne sanoikin, että kun vuorelle. Täältä sit otetaan. Mutta se raketin heitin... No, mitä sä nyt tolleen teet? Raketin heitin toivottavasti riittää. Ei tarvii olla niin pikkutarkka sniperin kanssa. Täällä on joku kolmannenkin tyypin raketin heitin, mitä mulla ei käytössä vielä. Ei ole avautunut asekauppaa, mutta eikä se avautunut. Ja milloin kohdassa laskuvarjoko on lukin auke? Se vei jotain Franklinin juttuja. No. Jos lentämistäkään varsin sitä vielä kokeiltu. Kaikki aikana. Okei. Okay. Nyt parkkeerataan tää vaikka tähän. Melkein ihan hyvin. Okei, okay, ja mitäs täällä? Oliks tää se FBI-paikka vai? Vissi oli. Miks me ollaan täällä taas? Alright, I see the van with the gun in it. You nearby? Not far out! Shoot the plane down, and I'll be ready! Ah, tää on tämmönen. T, if you could see this gun, it might convince you Martin Madrazo ain't someone to be messing with. The fancier the gun, the bigger the pussy who owns it. Now take down the jet! Missä se on? Missä se on? En mä enää mitään täällä. I got her. Southwest of the city. The jet's moving. Gotta give a lead. Peli taas näki ennen mua. On tää reilu. En mä enää mitään missä. Haittaaks toi jotain? Okei, okay, varmaan tällä menee ihan hyvin, kun näkis sen vajossa. Takedown. Plane pivot's too late. Jää, mutta where is it? Tässä pitäisi olla tarkkaa, vaan se musta tuntuu, että mä ryssin tä. Mä näe sitä tää missä. Missä se on? Niin tää on tarkkeutu. Taas luun tätä YouTubesta, ei haluis.
Okei, sitten tallennetaan tähän kohtaan. Missä? Gotta shoot in front to compensate for the speed of the jet. Missä? Tuolla vai? Ei. Okei, se näyttää niinku... Joo, mutta missä? I don't see any plane nowhere. Pitää varmaan katsoa tubesta. Mä näen. En näe. En mä osaa, tää on iso paikka. Mä en tiedä mihin toi pitää kohdistaa, kun tää näytä mitä pisteitä käytellä. Joo, mä katon. Mitä haju? Niin, mä tiedän minne pitää katsoa, elikkä tänne. I got her. Southwest of the city. The jet's moving. Gotta give a lead. Tuolla, no niin. Nope. That didn't do it. Tähän. Ah, shit! Noin. Vieläkö? Not good enough. Gotta take another shot. That'll go down next time. Give me a second. Vittu. Nope. Auttaa paremmin sitä pelikertos. Mihin pitää osua? Elikkä siis kun molempia takamoottoja. Jos tää on taas liian intensiivistä ja mukaile liikaa, niin... There it is. I'll pass downtown. Ah, se näkyy tuo koko aika, mä huomannut sen. That didn't do it. Ah, shit! Siis mihin pitää ampua tuohon punaiseen vai? Ah, okei. Okay. Ja siis tää on, yrittääks tää peli niinku ennakoida vai? Okei, okei. Okei, okei. Tää uskaa, pitää laittaa tietä. Joo, aika se tietokone ennakoi. Jei. Tää laki. Minne mun pitää ajaa? Mä voin olla the plane. Niin kun tää, okei, joo joo. We're plugged into the air traffic control channel. Keep me updated. Yoki doki! Hyvin pysyy taivaalla kuitenkin. Gotta take this off road if I'm staying with the plane! Eps. Hyvä Travis, hyvä. Jump coming up. Missed flight November. Yay. Hyvin menee. Pitää niinku laskeutumista tai kaatumispaikka löytää. Crash-site siis. Flight November 9 of Charlie Gecko. Stay your souls on board. Two souls on board. Engine 2 totally lost. All hydraulics lost. All hydraulic systems are gone. Hyvin pysyy taivaalla kuitenkin, vaikka kaikki onkin mukaan hajonnut. Sitten varmaan kohti pahtaa. Roger November 9 of Charlie Gecko. Where are you putting it down? We're not gonna make the runway. Gonna have to ditch the sun. Vitun pätkiminen. Peli. The pilot's fighting it, but he's going down. Good. Stay on him. We need the files. Okei, tältä vaan ne failat saada. Where are you putting it down? Can you make the Alamo Sea airfield? Can't pull it round. Gonna have to put it down in a field somewhere. How you doing out there? We still got